Historiallinen viikko on päättymässä. On myös tärkeää, että asioista puhutaan suoraan, kuten teki tasavallan presidentti Sauli Niinistö, joka totesi, että venäläisten on syytä katsoa peiliin, kun he miettivät, miksi Suomi päätti liittyä NATOon. On sanottu, että nyt alkaa tällainen harmaa aika, kun menee kuukausia siihen, kun NATOn nykyiset 30 jäsenmaata hyväksyvät Suomen ja Ruotsin jäsenekseen. Mielestäni ei voida puhua mistään harmaasta ajasta. Ensinnäkin, Suomi on varautunut kaikkeen siihen, mikä tänä aikana voi tapahtua. Meidän lainsäädännössä on korjaamisen varaa vielä rajaturvallisuuteen liittyen, vaikka uskon, että Suomi tekee kaiken tarpeellisen, jos Venäjä tällaisen hybridivaikuttamisen merkeissä ajaisi ison joukon niin sanottuja turvapaikanhakijoita meidän rajallemme. Sitä en kyllä ymmärrä, miksi komissiolta piti mennä kysymään, mitä me Suomessa saamme säätää, koska komissio ei tulkitse viime kädessä EU-oikeutta, vaan sen tekee EU-tuomioistuin. Emme myöskään ole yksin. Me on nähty Englannin, mutta myös muiden maiden ilmauksia tuesta Suomelle tänä aikana, jos jotain tukea tarvittaisiin. No, aikooko Venäjä todellakin häiritä, uhkailla, painostaa meitä tänä aikana? Sitä odotetaan. Toistaiseksi lausunnot ovat olleet aika maltillisia. Ja voi olla, että Venäjä ei halua tehdä liian suurta numeroa Suomen liittymisestä, koska Suomen liittyminen on valtava takaisku Vladimir Putinille. Voi olla, että Vladimir Putin ei halua päästä maailman median etusivulle siksi, että hän jotenkin yrittää tähän prosessiin sekaantua, siinä kuitenkaan onnistumatta. On tietysti mahdollista, että Venäjä yrittää vaikuttaa näihin nykyisiin jäsenmaihin, kuten Turkkiin tai Unkariin, jotta ne eivät hyväksyisi Suomen jäsenyyttä. Ja Turkki on jo tuonut esiin omia, sanoisin suoraan, koplaustarpeitaan. Saa nähdä. Itse uskon, että prosessi menee hyvin ja sujuvasti eteenpäin. Miten sitten Venäjällä nähdään Suomen NATO-jäsenyys? Tai ollaan näkevinään? Kremlin päätiedottaja Dmitri Peskov sanoi, että Suomen NATO-jäsenyys uhkaa ehdottomasti Venäjän turvallisuutta. No, totuushan on se, että Suomen NATO-jäsenyys ehdottomasti ei uhkaa Venäjää, vaan teemme sen ihan oman turvallisuutemme vahvistamiseksi. Mutta kysymys kuuluu, miksi Venäjällä halutaan antaa sellainen väärä mielikuva, että NATO jotenkin vyöryy, laajenee kohti Venäjän rajoja, vaikka esimerkiksi tässä prosessissa jokainen omilla silmillään on voinut nähdä, että kyseessä ei ole NATOn tai Yhdysvaltojen vyöryminen, vaan kyseessä on Suomen ja Ruotsin oma pyrkimys. Miksi luodaan sellaista mielikuvaa, että NATO uhkaa Venäjää, piirittää Venäjää, minä hetkenä hyvänsä NATO on hyökkäämässä Venäjän kimppuun? Kadunmies voi tämmöistä propagandaa uskoa, mutta Venäjän johto, Dmitri Peskov, Vladimir Putin ja kaikki muut tietävät, että se ei ole totta. Niin miksi tämmöistä mielikuvaa ylläpidetään ja vahvistetaan koko ajan Venäjällä, kuten tehtiin aikanaan Neuvostoliitossa? No, ensinnäkin itse ajattelen, että venäläiset paljon helpommin hyväksyvät nykyisen diktatuurin, hyväksyivät demokratian ja sananvapauden puuttumisen, kun luodaan tällaista mielikuvaa, että Venäjä on vihollisten tai vihamielisten maiden piirittämä, joka saattaa hetkenä minä hyvänsä uhata Venäjän turvallisuutta. Ihmiset hyväksyvät helpommin sen, että sisäisiä vihollisia niin sanottuja myrkytetään, tapetaan, karkotetaan. Ihmiset hyväksyvät helpommin sen, että ei ole demokratiaa, ei ole sananvapautta. Ihmiset hyväksyvät helpommin sen, että on taloudellisia ongelmia. Ihmiset hyväksyvät helpommin sen, että on sosiaalisia kärsimyksiä. Ja venäläiset hyväksyvät helpommin myös sen, että hyökätään johonkin naapurimaahan, kuten Ukrainaan, jos koko ajan Venäjän kimppuun ollaan hetkenä minä hyvänsä hyökkäämässä. Tätä valhetta ylläpidetään mielestäni tämän vuoksi. Legitimoidaan nykyinen valta ja nykyinen tila. Mutta NATO ei ole uhka Venäjälle, se on uhka Venäjän uhalle, niin kuin Suomessa hyvin tiedämme.
kun kuvaan venäläistä yhteiskuntaa, niin me huomataan, että Venäjä on yhtä kuin Neuvostoliitto. Joskin toki kommunismi on poissa ja tällainen valtiollinen ryöstökapitalismi on tilalla. Mutta yhteiskunnallinen olemus monelta osin, kaikki tämä sensuuri, kaikki tämä valehtelu kansalle muistuttaa Neuvostoliittoa. Niinpä onkin helppo sanoa, että kun me pyrittiin kuitenkin hyvin väleihin Neuvostoliiton kanssa, niin on pyrittävä sitten, kun taas on sen aika, että se on mahdollista, väleihin Venäjän kanssa. Esimerkiksi itäisen Suomen kaupungeille venäläisellä matkailulla on suuri merkitys. Toivottavasti joskus taas ollaan siinä tilanteessa. Ei myöskään pidä aiheettomasti näyttää Venäjälle keskisormea tässä tilanteessa, eiköhän tässä NATO-jäsenyydessä ole heille riittävästi pureskelemista, eikä myöskään Suomessa aiheettomasti ilkkua niille, jotka Suomen NATO-jäsenyyttä vastustavat. Tämän sanottuani en malta olla hymyilemättä, kun huomasin, että sunnuntaina on tällainen NATO-jäsenyyttä vastustava mielenosoitus, jota ovat järjestämässä ne tavanomaiset epäilyt, eli Suomen rauhanpuolustajat, naiset rauhanpuolesta, taiteilijat rauhanpuolesta ja muut tällaiset järjestöt, jotka ovat tunnettuja siitä, että ne on vuosikymmeniä erilaisia diktatuureja kannattaneet, milloin Neuvostoliittoa, milloin Kuubaa, milloin Nicaraguaa ja muuta. Nyt he haluavat vielä loppuun saakka todistaa, että ovat olleet kaikessa väärässä ja ovat historian väärällä puolella. Ja sitten siellä on mukana heidän lapset, kommunistinuoret, vasemmistonuoret, jotka haluavat olla uskollisia vanhempiensa vai onko jo isovanhempiensa tekemille virheille. Mikäs siinä? Suomi on vapaa maa. Moi!